Remo täällä ja todellakin isänmaallistumisen aika NRissä on jälleen koittanut tämän vuoden osalta. Tervetuloa siis katsastamaan, että minkälainen olisi parhaimmista suomalaisista peruskorteista kasattu joukkue NHL 20 Hockey Ultimate Teamissa. Vuoden ensimmäinen teambuildi, ja mä oon tehnyt tämän saman teambuildin nyt jo NHL 16 lähtien, nyt ollaan jo 20, eli kyllä viides kerta putkeen. Ja kuten sanottua, niin tämän joukkueen sisältöhän muuttuu vuosittain about yhtä paljon suhteessa kuin tämä peli itsessään. Varmaan aika monta tuttua nimeä sieltä löytyy, mutta no esim. Suomi voitti MM-kulla viime keväänä, siitä joukkueesta tässä ei ole yhtäkään. Ja selvennykseksi siis, tässä joukkueessa on siis vain aktiivipelaajia, semmosia, jotka pelaa vielä nykyäänkin NRissä tai missä ikinä milloinkaan, ei täällä kyllä ketään muuta kuten sanottua on muuta kuin NR-pelaaja, mutta tässä pelissähän on aika paljon näitä ikoneita. Tässäkin esim. Julkaistiin just pari kappaletta näitä suomalaisia, tuossa on Esa Tikkanen ja Sami Salo esimerkiksi, niin tässä on ehkä semmoinen pieni lista, että ketkä kaikki pelaajat on niinku ikoneena, lopettaneet pelaajat ainakin tässä pelissä, ne ei ole välttämättä julkaistu vielä hutissa, mutta kyllä ne jossain vaiheessa tulee about, eli ainakin tämmöisiä nimiä pitäisi löytyä, jotka eivät siis ole joukkueessa mukana, koska silloin se ei olisi enää semmoinen aktiivi maajoukkue ikään kuin. Nämähän pelaajat on lopettanut kauheasti. Jos tehtäisiin joku all-time roster, niin sittenhän tässä olisi joku eri otsikkokin varmaan tällä videolla ja muuta hauskaa. Ja sitten huipennetaan video otteluun kilpailuhengisessä kausissa, koska miksipäs ei, saadaan vähän kontenttia siihen gameplaykin osalta. Joten katsotaan, ketä täältä taas löytyykään, elikäs Patrick Laine. Siellä oli jotkut katsojat suojannut korvansa jo ihan valmiiksi, mä tiiän sen. Aleksander Barkov, Mikko Rantanen, Kasperi Kapanen, Teo Teräväinen, Sebastian Aho, Jonas Donskoi, Mikko Koivu, Mikael Granlund, Joel Armia, Jesperi Kotkaniemi, Erik Haula hyökkäyksessä. Pakistossa Rasmus Risto, Lainen, Miro Heiskanen, Sami Vatanen, Markus Mutivaara, Esa Lindell, Olli Määttä ja maalivahteena Tuukka Raske, Pekka Rinne. Jotenka nopeasti siitä, mitä mä saan tämän joukkueen kasaan näin nopeasti, eli en ole siis pelannut peliä oikeastaan. Mutta kuten huomasitte, kuten katsojat osasivat huomauttaa sitä avausvideosta, mä sain kaksi ikonikollektiblejä ja myin ne saman tien ja sain niillä sitten niillä rahalla ostettua nämä pelaajat. Joten pari juttua heti kärkeen. Kokonaisuudet menee siis Barkovin 85:sta 79 ja täällä on aika monta 79. Hyökkäyksessä on 3 ja pakistossa sitten 3 myöskin. Ei sen huonommaksi mennyt tänä vuonna. Viime vuonnahan siellä oli Julius Honka, mikä sojotti sieltä huonommalla kokonaisuudella aika selvästi, mutta tänä vuonna pakistosta Honka on lähtenyt ja Miro Heiskanen on tullut tilalle parhaana leftin pakkia nyt sitten. Ja täällä ei olekaan kuin kaksi rightin pakkia sitten kolmosparissa on molemmat leftejä. Sitten hyökkäyksessä on nyt kaikki, vasemmassa laidassa on raitteja. Ja sen takia myöskin kokonaisuudet vähän rikkoutuu silleen, että mä halusin saada raitin jokaiseen vasempaan laitaan. Sen takia Kapani on niinkin ylhäällä kuin kakkosessa, muuten se olisi ollut kolmosessa korkeintaan. 179 jäi vielä pois tästä, mikä ei mahtunut kokoonpanoon. 13 hyökkäjä on siis Leo Komarov. Joo, mä tiedän jo, että se dislikien määrä on niin huikea, sen takia mä ymmärrän sen, mutta se nyt oli vaan, tein nyt tämmösen ratkaisun tässä tilanteessa valitettavasti. Hyökkäyksessä siis lähti Valtteri Filppula ja Komarov viime vuoden osalta. Filppula putosi 7-8, että se oli siinä ihan muuta vaan pois, ja Komarov olisi ollut voinut olla mukana kylläkin. Ja heidän tilalle tulivat Kasperi Kapanen ja Jesperi Kotkaniemi, eli tulokkaita, jotka pelasivat molemmat ensimmäisen täyden NHL-kautensa. Tulokkaita tässä joukkueessa, tässä kokoonpanossa nimenomaan. Viime vuodesta parantaneita olivat aika moni. Itse asiassa alaspäin tuli kokonaisuudessa tyyliin vaan Laine yhden pykälän, Granlund yhden pykälän ja Koivu yhden pykälän hyökkäyksessä nimenomaan. Maalivahdista taisi Rinne tulla ainakin alaspäin muistaakseni. Tänä vuonna Raski on sitten parempi kuin Rinne. Mutta siis päällisipuoli, niin tämä Suomen maajoukkue vaan niinku paranee oikeastaan vuosi vuodelta. Täällä nämä uuden sukupolven pelaajat, Barkko, Rantanen, Aho, kärki päässä avaut tyyliin. Ja nyt kun mä otin ton Komarovinkin pois, niin joukkueen keski-ikä laski siitä taas huomattavasti. Täällä ei niinku tyyliä tästä vanhasta sukupolvesta. Ylipäätään ei 90-luvulla syntyneistä ole kuin Mikko Koivu jäljellä kenttäpelaajista. Ja sitten tietysti molemmat maalivahdit jaksaa vähän vanhemmaksi tyypillisesti. Pysy huipulla. Niin, ja tietysti Kotkaniemi on sitten myöskin ei 90-luvulla syntynyt pelaaja. Ja ensi vuonna, kun tehdään tätä uudestaan, niin varmaan kakkokin on tänne jo tullut toisena niistä. Kakkoseiten kasina oli jo nyt aika lähellä päästä tänne nimittäin. Että joo, Suomen pelaaminen, niin sitten on tullut kivempaa vähän niin kuin joka vuosi tässä. Mä muistan, että se on 16 tuli eka kertaa tehneeksi, ja silloin Suomella oli jotain HP-pelaajakin vielä siellä. Mutta niin kuin Koivu ja maalivahtien lukuuttamat todellakin sukupolven vaihdus on tässä vaiheessa tapahtunut about täydellisesti. Joukkueen keski-ikäisin laskettuna noista, mitä tuossa
pelaajatiedossa lukee kaikilta pelaajilta, on 25,8. Että kyllä se on aika hyvä, kun mitä se oli jotain 30 tyyliä 16. Mutta joo, silleen kun miettii, että Sotsissa 2014 oli just olympiajoukkueen keski-ikä 130. Sitten 2016 World Cup, sinne oli sitten joukkue vielä liian nuori. 2018 Pyeongchangissa niin NHL-pelaajat ei ollut saatavilla. Että milloinkohan koittaa sitten se aika tällä sukupolvessa näyttää kyntensä niin kuin kokonaisuudessaan laajassa mittakaavassa nimenomaan Suomen maajoukkuepaidassa. Pitäisikö mä sanoa näistä äistä jotain? No, Laine on Laine, Barkov hallitseva Lady Bing-voittaja, Rantanen johti NHL-pistepörssiä aika pitkään viime kaudella, Terävän uran paras kausi, Ahon uran paras kausi, Kapanen uran paras kausi, jatkosopimus Torontoa, Donskoi vaihto Coloradoa, Koivulla oli vähän loukkaantumisia, Granlund vaihto Nashvilleen, tai tuntui niin hölmöt kattoo nyt Granlundin Nashville. Se oli minneltas niin pitkään. Kotkanimi tuli vaan puskista, Haala oli loukkaantuneet yli koko viime kauden, Armelki oli vähän loukkaantumisia. Ristolainen haluaa pois Buffalossa. Mietin tossa niinku kiekollinen pakki, ehkä nyt pitäisi olla hyökkäävä pakki tässä vaiheessa. Sanon vaan. Pääskänen oli jo All-Star Gameissa viime vuonna. Otanen painaa Divisionsissa, mutta Ivara joo, juu juu. Lindeli ja Salakin paras kausi ja Matt treidattiin Chicagoon. YV:t, AB:t ja tiedätte, me järkkään aina samalla tavalla. Mä oon järkkinyt näin jo vuosia samalla tavalla silleen, että mahdollisimman tasapainotetusti tulee jääaikaa kaikille niin, että ei yhtäkkiä väsy pelaajat pahoissa paikoissa niin helposti. Tää on taas top 5 harhoittaa. Paitsi että tänä vuonna oli 4-8-15 ja piti vaan niinku valitsin sillä välillä, että no ottaisin kyllä ennemmin Parkkovia, sitten Teräväisiä, sitten Rantaisia ja sitten Laine, jos pitäisi niinku valita oikeasti näiden neljän välillä. Täällä on jopa yksi synergiakin päällä, tämmönen joku taikuri on 5-4. Mielenkiintoista. Hetkinen, se on +4 aloituksia, no sittenhän minä vaihdan Ahon sentteriksi, katoa synergian pohjalta tehty muutos. Nyt Aholla onkin 7-9 aloitukset ja Teräväisellä vaan 7-7. Kotkaniemen nousee 8-1 ja Granlundilla on kans 8-1 nyt sitten. En mä kyllä nosta Granlundia kakkoseen pudota Teräväistä kolmosen ihan vaan kahden aloituspykään takia, eli mennään näillä. Koivula ja Barkovilla nyt oli muuten vaan ihan hullut aloitukset, niin niihin nyt ei tarvi koskee niitä miettiä. Nyt vasta huomasin, että toi kausi on tauolla just tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä. Miten ois... Mä vannan, mä oon tosi hyvin suunnitellut tämän videon tekemistä. Eli miten ois mennä nyt vähän johonkin divariin vaikka siitä, okei. Okay. Ei tää haittaa silleen, mä oon pelannut divarista joukkueella pari peliä. Mennään nyt lisää vielä. Joku Timpe siellä näyttää olevan. Näitä suomalaisia tulee pelkästään vaan. Nyt Mikko on hyvä ja lähtee. Ja tekee rystyveivin. Onks nää ne kuuluiset perusveivit sitten? Ei että tätä nostalgiaa. Peli on ihan eri. Menty numeroita eteenpäin vaikka kuinka monta tässä. Ja silti ihan samanlaiset taktiikat. Ehkä tää selittää myös sen, että mä tykkään speedrunneista. Nekin on aina ihan samaa. Teet samoja juttuja aina uudestaan ja uudestaan. Tää jatka vaan latailee jostain sinivilta. Tää on joku juoni. Olisiko sitten tota snipe-paikka? Kyllä, kyllä. Snipe. Sama jo. Kato, mikään ei muu. Play of the period. Jäänmurtaja. Jättä, mikä hidastus. En mä oo näistä hidastuksista niin innoissani. Ei oo Laine päässyt vielä tulosta olle. Pitää saada se sinne. Pitää saada tekosu jollekin Mertarantaa elitille siitä. Kato taas. Snippeti, snipeti. Kyllä tällä helposti menee. Adam Gaudet. Adam... What? Mitä? Adam Gaudet? Adam Gaudet, siis se Vancouverin pelaaja. Minkä ihmeen takia? Se oli Kasperi Kapanen kyllä minun mielestä se äijä. Onko hän Rune? Jep jep, otetaas toinen. Nitske 01 tällä kertaa. Tää joukkue onkin sitä vähän kovempaa sorttia nähtävästi. No joo. Tää syötön katkoja tulee niin helposti. Se on kyllä semmonen mikä on muuttu. Ei meidän aikoina. Kyllä NHL 14 meni tyyliin kaikki syövät läpi. Rystyveivi vaan toimii jotenkin. Filthy move. Mitä mä vaan heilutin tappia edestakaisin näin.
siinä ois. Pyörähin sieltä sille. Tää on tosi outoa silleen selostaa taas pitkän tauon jälkeen jotain peliä. Okei, okay. Aha, tää nyt valmattavasti painittu. Edellinen vastustaja. Se koitti heittää, tiiä. Mä koitin vaan odottaa sen pois tieltä ja niin sinne kävi. Jäi. No, mutta kun se jäi se kiekko sen matkaan kuitenkin. Ahaa. Okei, no ehkä toi on se yksi syy, minkä takia voi heittää noita. Ei mulla ole muuta kommentoitavaa. Niin se vaan jää. No, tää on tää eräpuolivälissä ollut, enkä mä oikeestaan vaan niinku saanut paikaan tässä enää sen kunnempia. Lisää. Ai niin joo. Me aloitettiin uusi peli tässä. Mä oon ainakin kommentoinut sen päälle. Kiekkoa haltu. Toinen jää. Ja toinen maa. Nyt tois lainella. Tontti. Meneekö se sinne? No niin, teki maali. Siinä oli tyhjä maali. Kato, toinen heti putkeen. Okei, mulla on 10 maalia tässä pelissä ja se ei tee yhtään seuraavaan kuukauden. Tää on 4-0 ja tää on muuta tosi tosi laiskaa peliä tähän mennessä. No niin, voit vaan lämmään näistä. Ehkä sitä ei sit kyseenalaista. Okei, täällä on hyvä jengikin vielä. Tolppa tosta. Okei, tämä peli on selvä tässä vaiheessa. Eteen! Oletteko se tosissaan? Okei. Emme yhdessäkään näistä kolmesta nähneet semmoista tiukkaa kamppailua, niin tuota, se huomaa, että minun innostumisasteenikin en ole myöskään vastannut oikein sitä optimia niin sanotusti näissä. Kieltämättä vähän jännempiä pelejä olisi voinut olla suuntaan jos toiseen. Mutta joo, eikä näitä. Suomalaisia on nähty taas tähän kohtaan riittävästi. Minä taitan tästä lähteä nukkumaan. Kiitos näkemiin tältä erää ja loppas.